Miksi kansat kapinoivat, kansakunnat juonia punovat? Miksi kuninkaat nousevat kapinaan, hallitset liittoutuvat keskenään Herraa ja hänen voideltuaan vastaan? Me heitämme pois ikemme, katkomme orjuuden kahleet. Hän, joka hallitsee taivaassa, nauraa. Herra pilkkaa heitä. Hän puhuu heille vihassaan ja kauhistuttaa heidät kiivaudellaan. Minä itse olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Nyt kerron, mitä Herra on säätänyt. Hän sanoi minulle, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Pyydä minulta, niin saat kansat perinnöksesi, ja maan äärin ulottuu sinun valtasi. Sinä alistat kansat rautaisella valtikalla, murrat ne kuin saviastiat. Tulkaa siis järkinne kuninkaat, ottakaa opiksenne maan mahtavat. Pelätkää Herraa, palvelkaa häntä, vaviskaa, kohottakaa hänelle riemuhuuto, tervehtikää poikaa, hänen voideltuaan, suudelkaa häntä. Muuten Herra vihastuu teihin, ja te suistutte tieltänne tuhoon, sillä hetkessä syttyy hänen vihansa. Hyvä on sen osa, joka turvaa häneen.